Jokerit hakee edelleen kauden avausvoittoaan. Pelikanssin peli on puolestaan ollut lennokasta avauskierroksilla. Lentävä meno näyttäisi jatkuvan tänäänkin. Jokerivahti Jussi Markkanen on tiivisti työllistettynä heti ensimmäisestä vaihdosta lähtien. Eikä Markkanen pysty maaliaan montaa vaihtoa puhtaana pitämään. Henri Heino ja Kari Sihvonen pelaavat keskialueella näyttävästi yhteen. Sihvonen pääsee peräyttämään kiekon vastustamattomasti Jokerimaaliin. Jokerit saa rytmistä kiinni erän edetessä ja tulosta alkaa syntyä. Mikko Kalteva blokkaa pelikanspelaajan tieltä ja Ville Leino pääsee tyylittelemään 1-1 tasoituksen minuuttia ennen erätaukoa. Jokerihyökkäin ilmeistä voi lukea, kuinka hyvältä kauden avauspiste tuntuu. Jokerit tuulettaa erässä vielä toisenkin kerran, mutta liian myöhään. Marko Tuulolla laukaus halkoo ilmaa summerin soidessa. Tilanne siis avauserän jälkeen 1-1. Isännät ottavat toisen erän loppupuolelle jälleen kaukalossa komennon. Eikä pelikaanien painostus jää tälläkään kertaa ilman palkintaa. Henri Laurila tällä ylivoimalla unelma kudin ja lukemat muuttuvat 2-1. Pelikansryhmän luistin kulkee päätösedessä liukkaammin ja Jokerit on aseeton. Tässä tilanteen loppuun asti ajaa Leo Komarov ja hässäkkä on valmis. Oikeutta Markkasen ohella jakamassa ex-pelsu Sami Helenius. Ville Uustalon jäähy 5 minuuttia ennen loppusummeri antaa helsinkiläisille kuitenkin mahdollisuuden. Nimekäs narinippu ei jätä tilaisuutta käyttämättä, vaan Kim Hirsovits pommittaa 2-2 tasoituksen ajassa 56-35 osumaan Hirsolle jo kauden 5. Tasoitus sytyttää Jokerit ja jatkoajalla ei ratkaisua tarvitse kauaa odotella. Tommi Santala järjestää paikan ja Marko Kauppinen ampuu Jokerille 3-2 voittoosuman. Jokerille siis kauden ensimmäinen voitto. Pelikans käski ja Hannu Aravirta piti tappiota tuomarityöskentelysuhteen oikeusmurhana.